tämän. Ensi viikolla meillä on sitten pari mielenkiintoista vierasta. Viime viikon loppu oli Englannissa cup-kierros ja Valioliigassa pelattiin vain 3 ottelua. Viikolla sen sijaan mestarikandidaatteja tuuletettiin pahasti. Liigajohtaja Aston Villalle Selhurst Park on paha paikka. 2,5 viikkoa sitten se putosi siellä cupista hävittyään Wimbledonille. Viime viikon keskiviikkona kentän varsinainen isäntä Crystal Palace voitti Villan Bobby Powerin upealla maalilla. Norwichin maaliverkkoa pöllytettiin Southamptonissa. Richard Hall puski Mick Adamsin kulmasta ensin 1-0 ja Adams itse viimeisteli paitsiolta haiskahtavasti 2-0. Myös kolmannessa maalissa oli Norwichin puolustus ihmeissään, kun vaihtomies Nicky Banger karkasi tekemään loppunumerot. Wimbledonin Dean Hallsport ratkaisi jo toisessa liigapelissä peräkkäin sinipaidoille 1-0 voiton, tällä kertaa Arsenalista Highburylla. Arsenal on muuten viimeksi voittanut kotonaan liigapelin marraskuussa. Tämän viikon vihjerivimme on tuttuun tapaan 81 sarakkeen harava järjestelmä. Ensimmäinen varmamme on helppo poimia avauskohteesta. Dalian Atkinsonin ja Carey Parkerin pelaaminen on epävarmaa. Joka tapauksessa Villa on liigan kärjessä ja kaatanee vierailevan Evertonin vähintään yhtä helposti kuin Chelsean Lontoossa viime lauantaina Ray Houghtonin maalilla. Kakkoskohteeseen sen sijaan suosittelemme useampaa vaihtomerkkiä ja risti on tietysti hyvä lähtökohta. Ipswichin viimeisin liigapeli on toissa tiistailta, jolloin se kotonaan pelasi Cooperin kanssa 1-1. Neil Thompson laukoi maalivahti Robertsin avustuksella sinipaidat johtoon, mutta 10 minuuttia ennen loppua Cooperin vaihtomies, tuore ostos Devon White tasoitti pelin. Liverpool pelasi lauantaina liigaa ja käväisi häviämässä Southamptonissa. Lohtua päivään toi Don Hutchisonin upea tasoitusmaali, ennen kuin vaihtomies Nicky Banger oli jälleen asialla. Kohde 3, jossa Southampton on Manchesterissa Unitedin vieraana, näyttääkin taas selvemmältä. Manu kävi voittamassa elokuussa Southamptonissa 1-0 Dion Dublinin maalilla ja voitti viime kaudellakin ihan molemmat kohtaamiset samoin numeroin. Huhtikuussa kotonaan Andrei Kanchelskisin maalilla, siis varma voitto punapaidoille nytkin. Kohteeseen 5 me laitamme myös varman ykkösen, joka tietysti hieman hirvittää, kun katsoo Cityn viime aikojen tuloksia. Elokuussa City voitti kotonaan 3-1. Norwich sai rauhassa ladata akkujaan 1,5 viikkoa ja on nyt täydessä iskussa. Se on edelleen sarjassa kolmantena eikä suinkaan vielä ulkona mestaruustaistosta. City joutuu peliin ilman Fitzroy Simpsonia ja Steve McMahonia, joten haetaanpa sille nyt tilastotappiota. Kohteeseen 6, Oldham Arsenal, me laitamme myös varman. Ehkä tykkimiehet nyt cup-onnistumisten myötä alkavat myös voittamaan liigassa. Elokuussa Lontoossa Arsenal voitti 2-0 Nigel Winterburnin ja Jan Wrightin maaleilla. Huomenna Winterburn on pelikielossa ja Wright, joka joutui jättämään keskiviikon maaottelun väliin, saattaa olla myös sivussa, kuten ehkä myös Alan Smith. Näistä huolimatta vieraille 2, Oldham on putoajien joukossa, eikä 7 viime pelissään ole tehnyt kuin 1 maaleja. Kohteeseen 8 emme sen ennakkoasetelmasta huolimatta laita varmaa ykköstä, sillä Crystal Palace on yllätysvalmis ja voittaa tasapeliin asti yltää aivan hyvin. Elokuussa Lontoossa päädyttiin myös tasapeliin Eric Youngin ja Paul Williamsin maaleilla. Williams teki kauden ainoa maalinsa juuri tässä ottelussa ja siirtyi sen jälkeen juuri Palaceen 500 000 punnalla, mutta on ollut selvä pettymys. Palace on ottanut 2 arvokasta perättäistä voittoa kaataessaan sekä Blackburnin että Aston Villan. Messillä on huima putki päällä, eikä se ole hävinnyt yli 2 kuukauteen, jälleen siis tilastoyllätyksen paikka. Myös joukkueiden erillinen kohtaaminen päättyi 1-1 lukemiin viime keväänä. Paul Williams oli myös silloin asialla Wenskin puolesta, ja Palace-maalista vastasi tuttu mies Mark Bright, joka nykyisin tykittelee maaleja Wenskin paidassa, ja palannee loukkaantumisen jälkeen huomenna kentälle, kuten mahdollisesti myös David Hurst. Kohteeseen 9. Laitamme kaikki vaihtomerkit, siinä kohtaavat Tottenham ja Leeds. Ja tämän vastaavan ottelumme muistamme viime kaudelta kakkosen liigaa TV-otteluna. Silloin Rodney Wallace ja tässä John Newsom sekä Gary McAllister järjestelivät liigamestareille 1-3 vierasvoiton. Huomenna tuskin noihin lukuihin päädytään, sillä Tottenham on nousukuntoisella suosikki huonoa vierailijaa Leedsia vastaan. Meidän haravaamme kuitenkin Leedsille varmistus.
Viides varmamme on 10. kohteen Wimbledon, jolle 3 viime liigapelissä ei ole tehty maalin maalia, ja se on hävinnyt vain 10 viime pelissä. Elokuussa päädyttiin 2-2 tasapeliin Sheffieldissä. Viime kauden päätösottelussa Wimbledon otti kotonaan 3-0 voiton. Nytkin se voitto on enemmän kuin lähellä. Sheffield Unitedin manageri Dave Bassett toki tuntee Wimbledonin kuviot, onhan hän seuran entinen manageri ja peräti 6 Unitedin pelaajalla löytyy myös pelikokemusta sinipaidasta. United otti upean kappoiton Manchester Unitedista, mutta on edelleen toiseksi huonoin vierailija liigassa ja majailee putoamisviivan alla, siis kotivoitto Wimbledonille. Neloskohteessa muuten Nottingham joutuu peliin ilman Brian Lawsia, Neil Webbia ja Stuart Pearcea ja heidän tilallaan pelaavat Brett Williams, Todd Yorlukson sekä Steve Stone. Ykkösen kohteet ovat jälleen ennalta arvaamattomia. Luttonin ja Portsmouthin kotivoitot ovat kyllä odotettavissa. Ja tietysti myös Tranmerin vieras voitto, ellei Malcolm Allison keksi jotain erikoista Bristolissa. Luton ei muuten 5 viime pelin ole päästänyt maaliakaan. Ja tässä vielä vihjerivimme kokonaisuudessaan. Se on siis 81 sarakkeen haarava järjestelmä ja hintaa sillä 81 markkaa.